Niin lähellä, mutta silti niin kaukana. Ehkä oli ihan hyvä, että mä varastin sitten aika. Ehkä mä pääsin nopeampaan kiertämällä tuota kautta. Kiertän nyt täältä rautatien puolelta. Kyllä ihan silleen kivaa seutua. Kesällä ihan hauska kulkee, nyt on vähän tuulista ja jos ei nyt viileitä, niin vähän semmoista viltoista, ei kovin lämmintä. Ei täällä enää talvivaatteitakaan toisaalta tarvitse. Täällä on kallia ja tuolta näkyy melkein lintsi, näkyykin. Kyllä, maailmanpyörä. Varmaan jotain niitä torneja. Lepit vielä. Tai veneet. Oppitte vaan jotain termikon laiva ja veneet. Ei ole oikein. Mä oon joskus vuosia sitten käynyt kahvilla yhden. No, netti kuitenkin. Ravintola taisen eri vissiin. Nää videot. Siellä menee kivoja junia SM2 ja SR2 vetoinen Intercity. Parempaa näkymää niin. No ei ne oikein. Työtön tai sillä ei todella paljon joutilasta aikaa, niin tää olisi kiva fiilistellä useamminkin. Tykkään junista kuitenkin. Joo. Vaikka vähän tylsää kalustoahan täällä Helsingin aseman liepeillä on. No joo. Tää oli taas tässä sitten. Mä jatkan matkaa.